Tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on Kylmäkalle eli Kaarlo Heiskanen. Seuraatko videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaani? Siinä tapauksessa pyytäisin tilaamaan kanavani. Tilaaminen on ilmaista ja arvostaisin sitä suuresti. Ja kuten edellisellä videolla lupailin, niin mikäli kanavani saa 2000 tilaajaa, teen jonkin sortin paljastusvideon tubettamisestani. Minkälainen se on, se selviää sitten. Oletko kiinnostunut historiasta tai muuten vain kirjallisuudesta? Siinä tapauksessa suosittelisin tutustumaan BookBeatiin. Itsekin luen tällä hetkellä kirjaa, tai lähinnä kuuntelen, joka on nimeltään Airiston murha. Yllä olevassa tekstissä tai tuohon alas tekstikenttään tulevassa linkissä pääset BookBeatiin tutustumaan. Saat 30 päivää tutustumisaikaa ja 20 tuntia kuunteluaikaa, mikäli olet uusi tilaaja. Eli et ole tutustunut siihen aikaisemmin. Mutta nyt itse videon pariin. Kaarlo Aleksanteri Heiskanen syntyi 28. lokakuuta 1894 Savon Pariisissa, eli Joroisissa, Olof Fredrikin ja Maria Heiskasen perheeseen. Koulunsa Kaarlo suoritti Kuopiossa ja vuonna 1914 veri veti merille. Hänen oli tarkoitus opiskella tämän jälkeen metsänhoitajaksi, mutta hän löysi itsensä Saksasta Lokstedin harjoitusleiriltä vuonna 1915. Jääkäripataljona 27 riveistä. Saksassa Kaarlo sai lempinimekseen Kylmäkalle. Ja hänhän osallistui ensimmäiseen maailmansotaan, kuten moni muukin suomalainen, Saksan riveissä. Hän taisteli muun muassa Missejoella, Riianlahdella sekä Aajoella. Vuonna 17 hän käy pommarikurssin Polangenissa, jossa hänelle opetetaan räjäytystekniikkaa sekä vakoilua. 11. helmikuuta vuonna 18 tulee ylennysvänrikiksi. Ja samaisena vuonna 25. päivä helmikuuta hän palaa Suomeen ja osallistuu sisällissotaan. Hän palvelee ensiksi 8. joukkueen päällikkönä ja sen jälkeen komppanian päällikkönä. Ensiksi hän palvelee 8. jääkäripataljonan joukkueenjohtajana ja huhtikuusta lähtien komppanian päällikkönä. Kylmäkallemme tunnettiin rohkeana ja itsepäisenä upseerina. Sota on ohi ja Heiskanen siirtyy pioneerijoukkoihin. Vuonna 19 hänestä tehdään luutnantti ja jo seuraavana vuonna kauluksessa on kapteenin laatat. Vuonna 1923 hän menee naimisiin Kirsti Skokkerin kanssa ja kirjoittaa ylioppilaaksi. Pari saa 4 lasta. Vuonna 1924 Heiskanen aloittaa Suomen sotakorkeakoulussa opinnot ja on ensimmäisiä kurssille osallistuneita. Vuonna 1925 hänen kauluslaattansa vaihdetaan majurin arvoa osoittavaksi. Hän palveli lyhyen ajan yleisesikunnan koulutustoimiston päällikkönä sekä Savon prikaatin 3. pataljonan komentajana. Vuonna 1928 on jälleen vuorossa ylennys ja hänestä tulee eversiluutnantti ja hän siirtyykin sitten uusiin tehtäviin. Hän aloittaa yleisesikunnan teknisen tarkastajan apulaisena. Vuonna 1933 tulee määräys siirtyä polkupyöräpataljona 1 komentajaksi. Vuonna 1938 hän saa Tampereen rykmentin komentoonsa ja hänestä tehdään samalla eversti. Lokakuussa 1939 Suomessa aloitetaan ylimääräiset harjoitukset. Ja Heiskanen saa komentoonsa jalkaväkirykmentti 7. 30.12. vuonna 1939 Neuvostoliitto aloittaa tuntemamme talvisodan ilman sodan julistusta. Heiskasen rykmentti sijoitetaan summaan lohkolle. 17.5.21. joulukuuta
Vihollinen yrittää tosissaan läpi, mutta ne tyssää aina suomalaisiin. 11. helmikuuta lohko murtuu. Suomalaiset vetäytyivät väliaseman kautta taka-asemaan, joka kulki Viipurista Vuoksalle asti ja siellä taisteltiin sitten loppusodan ajan. 13. maaliskuuta vuonna 40 alkaa sitten rauha. Talvisodan jälkeen Heiskanen siirtyy 13. divisioonan kautta Keski-Suomen sotilasläänin komentajaksi. Tulevaisuudessahan tästä tuli sitten 11. divisioona, jonka komentajaksi Heiskanen sitten siirtyi vuonna 1941. 25.6. vuonna 1941 alkaa sitten jatkosota. Suurin ero talvisotaan on se, että nyt Suomellakin on kalustoa huomattavasti enemmän ja liittolaisena on Saksa. 10. helmikuuta Heiskasen 11. divisioona hyökkää Laatokan ja Aunuksen Karjalassa. Divisioonan iskujoukkona toimii tuntemattomassa sotilassakin oleva jalkaväkirykmentti 8, jota johtaa Autti. Divisioona oli mukana Petroskoen valtauksessa. 7. lokakuuta Heiskanen nimitetään Mannerheimin ristin ritariksi. Armeijakunnan komentajalla Voldemar Häglundilla oli hyvät perustelut Mannerheimille, miksi juuri Kylmäkallesta täytyisi tehdä Mannerheimin ristin ritari. Hänellä oli muun muassa seuraavia perusteluita. Sitaatti auki. Tehtyän käännöksen itään Heiskanen taitavasti operoiden murskasi Säämäjärvi Sotjärven kannaksella vihollisen vahvasti kenttävarustetun puolustuslinjan, jonka jälkeen hän etelään kääntyen valtasi yllättäen Prääsän. Sitaatti kiinni. Ja seuraava sitaatti otetaan vielä. Sitaatti auki. Petroskoin valtaukseen johtaneissa operaatioissa toimi Eversti Heiskasen johtama divisioona päätien suunnassa jatkuvasti tien aukaisijana. Divisioona onnistui katkaisemaan rautatien ja maantiet Petroskoin pohjoispuolella, mitä tiukimmista vastarinnasta huolimatta. Sitaatti kiinni. Ja otetaan vielä yksi perustelu. Sitaatti auki. Eversti Heiskanen on aina toiminut armeijakunnan painopistesuunnassa olevien joukkojen johtajana menestyksellisesti, suhteellisin pienin tappioin sekä suurin tuloksin. Sitaatti kiinni. 12. lokakuuta pidetään sitten Petroskoin valtausparaati. Toki kaupungin nimihän oli tässä vaiheessa muutettu Äänislinnaksi. Ja paraatin ja johti muuan Kaarlo Heiskanen. Vuonna 1942 Heiskasen kauluslaattaan laitetaan leijona. Ja näin Heiskanen on nytten kenraalimajuri. Hän johtaa divisioonaa Aunuksen Karjalassa asemasodan aikana. Kesäkuussa 1944 Heiskasen divisioona kuuluu kenraalimajuri Antero Svenssonin 5. armeijakuntaan Aunuksen ryhmässä, jonka komentajaksi määrätään Paavo Talmeen. Armeijakunta on asemissa Itä-Syvärillä. 16. kesäkuuta Mannerheim määrää iskevän kiilan, jolla nimellä Heiskasen joukot tunnettiin Syväriltä kannakselle. Tilanne näytti pahalta ja se paheni vain entisestään, kunnes 20. päivä Viipuri menetetään. Eikä tilannetta helpota se, että seuraavana päivänä vihollinen aloittaa suurhyökkäyksensä Syvärillä. 24.6. iskevä kiila saapuu Karjalan kannakselle ja taistelee kenraali Taavetti Laatikaisen 4. armeijakunnan alaisena BKT-linjalla Viipurin pohjoispuolella loppu kuukauden. 3 päivää saapumisensa jälkeen Heiskasen joukot on ajaneet neuvostodivisioonia pussiin. Harmi, ettei suomalaisten voimat riitä sulkemaan pussin suita. Kesäkuun lopun taisteluista kertoo jotain jo se, että jalkaväkirykmentti 50 menettää vuorokauden aikana 500 miestä haavoittuneena, kaatuneena ja kadonneena. Lopulta armeijakunta vetäytyy kovia taisteluja käyden Ihantalan järven tasalle, josta matka jatkuu heinäkuussa U-linjalle.
Pitkärannan ja Loimolan välille asti, jossa sitten käydään kovia ja ankaria taisteluita parisen viikkoa. Mutta Suomen miehet eivät anna periksi. Iskevä Kiila on kulunut nyt loppuun, ja se alistetaan Svenssonin 5. armeijakunnalle ja siirretään reserviin. Vihollisen enin hyökkäyskiima on nyt ohi, ja alkaa asemasotavaihe. Jatkosota päättyy 19. syyskuuta vuonna 1944. Iskevällä Kiilalla on seuraavat tehtävät taistella Lapin sodassa ja he etenevät Torniosta Muonion kautta Lätäs-Enolle. Heiskasen sodat on ohi ja hän siirtyy Keski-Suomen sotilasläänin komentajaksi. Vuodet 1945 ja 1946 menevätkin sitten pääesikunnan komentotehtävissä. Kuten monet muut upseerit, niin myös Kylmäkalle joutuu syytteeseen asekätkennästä ja hänet pidätetään vuonna 1945 ja hän on 13 kuukautta vangittuna, mutta saa kuitenkin syyttömän leiman vuonna 1948. Vuodesta 1946 vuoteen 1949 hän toimii kevyen prikaatin päällikkönä, jonka jälkeen seuraavat 4 vuotta menevätkin sitten Turussa toisen divisioonan komentajan tehtävissä. Ja vuonna 1951 hänet ylennetään kenraaliluutnantiksi. Vuosi 1953 tuo mukanaan ylennyksen kenraaliksi sekä hän siirtyy Suomen armeijan komentajaksi. 28. lokakuuta vuonna 1959 hän jää pois sotilastehtävistä eli eläkkeelle. Kaarlo Heiskanen sairastuu parantamattomaan haimasyöpään ja vuonna 1961 hän päättää maallisen elämänsä oman kädensä kautta. Hänet on haudattu Hämeenlinnaan. Heiskasen auton kuljettaja Kalle Rautiainen on sanonut Heiskasen olleen reilu mies, vaikka ei hymyhuulilla ollutkaan täysin automaatio. Lähteitä lukiessani minulle tuli sellainen olo, että tämä mies oli reilu ja ehkä pidettykin, ja hänellä oli oma huumoritajuusakin. Kuten Lapin sodan aikaan, jossa oli eräs 15-vuotias poika palvelemassa isänmaataan. Heiskanen auttoi häntä ja ilmoitti lähtevänsä, niin silloin poika otti hatun pois päästään ja kiitti. Tähän Heiskanen totesi, että noin ei saa toimia armeijassa, ja jos paikalle sattuisi joku suurherra, niin saattaisi hän vaikka suuttua tästä. Tässä tämänkertainen video. Ja mikäli et ole vielä kanavani tilannut, olisi nyt hyvää aikaa tehdä se. Kiitoksia jo etukäteen. Mutta joka tapauksessa nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!